Toimin asiamiehenä Insinööriliiton työsuhde- ja neuvotteluyksikössä. Työhöni kuuluu muun muassa jäsenten työsuhdeneuvonta. Neuvon jäseniä toimialasta riippumatta, mutta oma erikoisalani on tietotekniikan palveluala. Osallistun tietotekniikan palvelualan työehtosopimusneuvotteluihin. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että pyrin parantamaan IT-alan työntekijöiden työehtoja ja palkkoja. Tyypillisesti yhteydenottoja tulee lomiin, palkkaan ja korvauksiin liittyvissä asioissa. Vuoden aika luonnollisesti vaikuttaa kysymysten sisältöön. Tarkistamme työsopimuksia ennakkoon ja autamme myös työsuhteen päättymiseen liittyvissä asioissa. Oleellinen osa työtäni on auttaa henkilöstön edustajia heidän luottamustehtävissään. Autamme luottamusmiesvaalien järjestämisessä esimerkiksi tarjoamalla mahdollisuuden järjestää vaali sähköisesti. Koulutan luottamusmiehiä YTN-kurssilla, joskus annan jopa yksityisopetusta erityistilanteissa, kuten YT-neuvottelujen yhteydessä.